Hyvää iltaa tässä Project Apollosta. Ja ajattelin kertoa tästä meidän seuraavasta projektista BMX-pyörän muutto takaperin pyörältäväksi ja uudelleenmaalaus. Eli pyörään vaihtaa uusi takarenkaan hubi, jotta voi pyörillä eteenpäin ja taaksepäin. Sitten siellä asennetaan käsijarru, jotta voi jarrutella tarvittaessa. Se spreimaalataan uudelleen, värit on sitten runko, turkoosi ja sitten muut osat on mustaa. Ja siihen runkoon pistää vielä varmaan mustalla tai turkoosilla se UL-logo. Ja sitten kokeillaan toimia sitten. Pistetään tästä pieniä videovastauksia sitten matkan varrelta. Kiitoksia ja näkemiin.